Mä oon Eira Pellikka ja tuun tuolta palvelukeskus Jaaran kartanosta ja tulin kertomaan tästä elämän loppuvaihe ja asiakkaan voimavarat. No mitä on elämän loppuvaiheen hoito? Lähtökohtana on hoitotahto, jossa otetaan huomioon kuolevan ihmisen omat toiveet tulevasta hoidosta. Hyvästä elämästä ja arvokkaasta kuolemasta. Se tehdään varalta, jos ihminen ei pysty itse osallistumaan hoitopäätökseen. Sitä on aina kunnioitettava, eli itsemääräämisoikeus. Sen voi tehdä Omakanta-järjestelmässä kirjallisesti todistajien vakuuttamana tai suullisesti. Ja sitten hoitoa ohjaa hoitosuunnitelma, joka perustuu asiakkaan ja hänen läheisten ilmaisemiin arvoihin, päämääriin, tarpeisiin ja toiveisiin. Se on kokonaisvaltainen arvio, jossa otetaan huomioon fyysiset, psyykkiset, sosiaaliset ja henkiset tarpeet. Hoidon taso ja palliatiivisen hoidon kiireellisyys määritellään tämän pohjalta. Palliatiivinen hoito voi kestää vuosia. Lääkäri arvioi hoitolinjan ja laatii hoitosuunnitelman yhdessä asiakkaan ja hänen läheistensä kanssa. Myös omahoitajan on hyvä olla läsnä. Hoitosuunnitelmaa päivitetään säännöllisesti. Hoitosuunnitelmaa tehdessä on aina huomioitava asiakkaan hoitotahto, joka on tahdon ilmaisu tulevasta hoidosta. Hoitoon liittyvistä päätöksistä tiedotetaan kaikille hoitoon osallistuville. Sitten tässä esitelmässä, mikä mä pieni tähän voimavarasuunnitelman pohjaa, nämä voimavarasuunnitelmat pohjaavat 4 asiakkaaseen, joista kuuluu kuntoluokkaan 2-1 asiakas ja kuntoluokkaan 3-3 asiakasta, ja joiden CPS on 4 ja 6, ja ADL on 6. Heillä on toimintakyvyn säilymisen mahdollisuus tai pitkälle edennyt toimintakyvyn alenema, tai heillä on huomattava kognition heikentyminen ja vaikeita kautta erittäin vaikeita kognition ja fyysisen suoriutumisen ongelmia. No niin, sitten nämä CP-mittarin tulokset, niin täältä nousi meillä tämä tajuttomuus. Ja tämä tajuttomuus nousi mittarin lukemasta erityishoidon kohdalta. Ja sieltä nousi sitten nestetasapainon seuranta. Ja silloinhan ihmisellä, jos on tajuton, niin pitää olla tuo saattohoitopäätös. Ja muita, mitä ongelmia näillä asiakkailla nousi, niin on ongelmia lähimuistissa, päivittäisiin päätöksiin liittyvät kognitiiviset taidot, ymmärretyksi tuleminen ja ruokailu. Tuossa ruokailun kohdalla pitäisi olla G1H eikä H1H. Ja sitten nämä riskitekijät, eli nämä rapsit, niin sieltä sitten nousee kognitiivisen tilan vaje, kommunikaatiokyky ja näkökyky. Ja sitten jos ajatellaan näitä CPS-mittaria ja näitä riskitekijöitä, niin voimavarana voisi sitten olla, että asiakkaalla on kyky hengittää. Ja silloinhan sillä pitää olla hyvä perus- ja kivunhoito. Ja jos on tämmöinenkin tajuutonkin, niin silloinhan pitää olla oireiden lievittäminen ja riittävästä kipulääkityksestä huolehtiminen. Ja sitten tämä asiakkaan voimavarat voi olla tämä omaisten kautta läheisten läsnäolo ja oma hoitaja. Ja sitten suunnitellut toiminnot, asiakkaan ja hänen läheistensä hyvinvoinnin tukeminen. Ja sitten jos tiimissä oma hoitaja kautta tutut hoitajat vastaavat oman
asiakkaan hoidosta. Se tuo turvallisuutta ja hyvät vuorovaikutussuhteet asiakkaan ja omaisten kanssa, niin se kiloo sitten sitä turvallisuutta sinne hoitoyhteisöön. Ja sillain sitten kyky luoda katsekontakti on voimavarana, niin sitten ajattelin sillä, että istutaan samalla tasolla sen autettavan kanssa, esimerkiksi siinä ruokailutilanteessa. Sitten asiakas kykenee avaamaan suunsa ruokailun aikana kuulo- ja näköaistin avulla. Ja sitten ne suunnitellut toiminnot olisi, että kerrotaan ja näytetään, mitä ruokaa annetaan. Puhutaan selkeästi, lyhyesti ja ymmärrettävästi. Ja sitten tulee nämä ADL-mittarin tulokset ja näillä kaikilla 4 asiakkaalla ilmeni ongelmia näissä liikkuminen sängyssä, siirtyminen, liikkuminen yksikössä, pukeutuminen, ruokailu, WC:n käyttö, henkilökohtainen hygienia. Ja sitten RAPSeja, eli niitä riskitekijöitä, on täällä kuntoutuksessa ADL:n ylläpito, virtsanpidätyskyky kautta katetri, painehaavan uhka. No sitten asiakkaan voimavarat. Kyky istua. Avustetaan päivittäin istumaan geriatriseen tuoliin, jolla ylläpidetään istumatasapainon hallintaa. Sitten asiakkaan voimavara on, että kyky rentoutua. Toteutetaan fysioterapeutin ja toimintaterapeutin laatimia suunnitelmia pesujen ja pukeutumisen yhteydessä sekä viikko-ohjelman mukaan. Ja harjoitusohjelmat on huoneen seinällä, johon on lupaa pyydetty omaisilta. Sitten näiden terapeuttien suunnittelemien ohjelmien avulla tuetaan liikeratojen säilymistä ja vähennetään lihasjäykkyyttä. Ja niitähän voisi ajatella, että ne on semmoisia ei-lääkkeellisiä keinoja ehkäistä myös kipua. No sitten saa virtsattua. Niin toimintoja olisi sitten päivittäinen hygienian ja ihon hoito. Tarvittaessa ihon rasvaus. Ja tällä ehkäistään sitten näillä hygienian hoidolla infektioita. Sitten terve iho olisi se voimavara. Niin asentohoito vähintään 2 tunnin välein, jolla estetään painehaavojen syntyminen. Sitten kivun minimoimista voisi ajatella sillä, että pujetaan kevyet puuvilla vaatteet päälle. Sitten ruokahalu säilyy olisi voimavara. Niin tarjotaan mieluisaa ruokaa, annetaan valinnan mahdollisuus, aloitetaan ruokailu esimerkiksi jälkiruuasta, jos sille asiakkaalle maistuu makea paremmin. Sitten kun mä puhuin tuosta viikko-ohjelmasta, niin meillä on siellä työpaikalla semmoinen viikko-ohjelma, että se on niin kuin lukujärjestys, johon on merkitty kaikkien asiakkaiden nimet. Ja se päivä, milloin niille annetaan kuntoutusta. Ja meidän iltatyöntekijä sitten merkkaa aina seuraavan päivän työntekijöiden nimet siihen meidän kansliassa olevaan tauluun ja siihen sitten sen työntekijän nimen perään laittaa viivan sen kohdalle, joka sitten vastaa siitä kuntoutuksesta. Eli se, vaikka mun nimen perässä olisi viiva, niin minä vastaisin sinä päivänä siitä kuntoutuksesta. Ja jos mä en itse pystyisi, niin mä sitten niin kuin delegoisin sen jollekin toiselle työntekijälle. Mutta joku sen hoitaa. No niin. Sitten tuli nämä masennusmittarin tulokset. Eli meillä nousi sieltä. Siellä yhdellä asiakkaalla nousi tämä masennuksen, ahdistuksen ja surullisuuden merkki. Ja sillä oli vielä sitten tämä toistuvia sanallisia ilmaisuja.
Sitten yhdellä toisella nousi tämä surullinen kivulias huolestunut kasvojen ilme. Ja riskitekijänä on sitten tuo mieliala ja käytösoire. Ja tässähän on, että jos mieliala-ongelma on olemassa, jos yksi tai useampi DRS-mittarin kysymyksistä on koodattu. Eli näillä sitä näyttäisi niin kuin olevan. Ja sitten tämä asiakkaan voimavara olisi, että kyky ilmaista omia tunteita. Niin suunnitellut toiminnot osassa sitten, että havainnoidaan asiakkaan tunnetiloja. Esimerkiksi itkua. Kysellään, kuunnellaan, kosketellaan ja lohdutellaan. Korostetaan positiivisia asioita, esimerkiksi huumorin ja muistelun kautta. Sitten asiakkaan voimavara on kyky puhua. Tuetaan puhekyvyn säilymistä ottamalla esille esimerkiksi valokuvia tai joku tuttu esine, mistä se asiakas voi sitten alkaa kertomaan. Kun se asiakas saa puhua, niin se saa käyttää omia kykyjä ja se vahvistaa omaa rahan tunnetta. No sitten voimavarana on kyky kommunikoida ja kyky ilmaista itseään. Niin tarkkaillaan ilmeitä, eleitä ja kehon kieltä. Eli silloin voisi ajatella, että onko se ihminen esimerkiksi kivulias, kun niitä ilmeitä seuraa. No sitten asiakkaan voimavarautua omaisten tukiin. Eli keskustellaan omaisten kanssa. Omaiset ovat voimavaroja asiakkaan elämän tarinan tuntemisessa. Huomioidaan omaisten tuen tarve ja osallisuus hoidossa. Ohjataan ja neuvotaan muun muassa ruokailutilanteen avustamisessa. Sitten on että muistelu voi auttaa säilyttämään kognitiivisia kykyjä. Elämän tapahtumissa toinen voi pitää yhtä tapahtumaa tärkeänä, ja joku toinen näkee elämän vanhoilta useita tärkeitä tapahtumia. Elämän tapahtumat voivat ilmetä ahdistuksena. Osallistuminen ja läsnäolo vähentää masennusta, nostaa mielialaa ja parantaa elämänlaatua. Sitten SESMI-mittarin tulokset. Ja meillä ilmeni ongelmia kolmella asiakaslaalla. Näissä, että seurustelee vaivattavasti muiden kanssa. Osallistuvalla on yhteisen tapahtumia ja TV ja omassa huoneessa. Ja hyväksyy kutsun useampiin ryhmän toimintoihin. Näistä nousee näitä riskitekijöitä, psykososiaalinen hyvinvointi. Ja sitten yhdellä ihmisellä oli tämä aktiviteetti ja muutos. Eli osallistuu vähän ei ollenkaan huono kunnollisuuden vuoksi. Sitten nämä voimavarat. Kykenee samaistumaan kanssa ihmisiin. Uusien kokemusten saanti, turvallinen ja arvostelu. Elikkä sitten nämä suunnitelut toiminnot, niin avustetaan talon yhteisiin taloon, yhteisiin tapahtumiin, niin G-tuolilla otetaan mevuja ihan sängyllä sinne aulaa ihmisiä. Siellä on ruokailla, hartausjausien messuun tai kulttuuritapahtumiin. Sitten tämä ymmärrystöjärjestelmien viisariseksi. Laitetaan valoja päälle ja päällä ikäistä luonnon sisään. Sitten yhdessä ilojen selkeys. Laitetaan ne tuolle omille paikoilleen. Se auttaa hahmottamaan samaa ymmärrystöjärjestelmää. Sitten yhdessä oloja aktiviteetit parantavan elämänlaatua ja aloitetaan sopeutumaan ympäristöön. Sitten edelleen syrjäytymistä, vaikka asiakas olisi passiivinen, voi hän olla mielellään aktiivinen. Asiakas voi tuottaa positiivisia vuorovaikutussuhteita. Hengen
yhteisöllisyys tuo turvaa ja lisää yhdessäolon merkitystä. No sitten on vielä tämä suunnitelmatoiminnan ulkoiluvoima voimavaroihin puolissa, esimerkiksi vapaaehtoehtoisen kanssa. Niin tässä saattaa huomioida ajoissa tarkoinmukainen vaatelus. Eli jos ajatellaan lounaa ja lähteä yleensä ulkoilmittajan, niin sehän kannattaa se ihminen nostaa istumaan vaikka ennen lounaa huomioida sitten se vaatetus, mitä peilä sille sinne voi laittaa. Vielä sun toiminnan, että mahdollistollaan häiriö omaa tilaa. Silloin voi huomioida, milloin sillä on tarpeet. Eli siinä sitten ostetaan vihdoin omaa huoneen, jos jälkeen huoneen tulijat. Ja jos sä voit katsella ikkunasta ulos radiota ja katsoa televisiota, joka on sisustettu omilla tavaroilla. Sitten vielä tämmöinen, että yksinäisyys voi olla positiivisena käsitteenä vapauttavaa. Avun saannin mahdollisuus ehkäisee yksinäisyyttä. Henkilö voi luottaa saamansa apuun ja vuorovaikutus on riittävä sitä kautta. Sitten painoindeksi. Eli kahdella ihmisellä ilmeni meillä näitä ravitsemuksessa ongelmia ja yhdellä nestetasapainossa ja yhdellä suu- ja hampaisto. Ja voimavarana sitten hyvä ravitsemustila kykenee aistimaan suullaan. Ja suunnitellut toiminnot, painon seuranta kerran kuukaudessa, estetään lihasmassan vähentyminen ruokaöljyn käytöllä 15 milliä kertaa vuorokaudessa. Tämän käyttö on aloitettava varovasti ja sitä ei suositella kuitenkaan munuaispotilaille. Ja sitten semmoinen, että ateriakoon pienentyminen saattaa vaarantaa proteiinin puutteen, niin sen takia ruokaöljy. Sitten tarjotaan monipuolista ikääntyneen ruokavalion mukaista ravintoa ja mieliruuvan tarjoaminen. Sitten suun limakalvojen puhdistaminen ruokailujen jälkeen sekä tietenkin tarvittaessa. Ja säännöllinen hampaiden pesu sekä suun kostuttaminen ja huulten rasvaaminen. Sitten kun tuossa on tuo kuumeettomuus ja nuo, niin siinä on ilmeni nestetasapainon häiriö sitten tällä yhdellä ihmisellä lämpöilynä, niin huolehditaan riittävästä nesteiden saannista. Sitten tehdään MNA-RAI-arviointien yhteydessä. Sitten vielä, että painon lasku ja matala PMI ovat yhteydessä kuolleisuuteen. Myös fyysisen suoriutumisen heikkeneminen sekä nielemisen ongelmat. Sitten tulee terveydentila. Tämä pitäisi olla osa J, muistaakseni. Onkohan se? Elisa tietysti. No, tässä on kuitenkin sitten riskitekijöinä nielemisvaikeudet kaikilla neljällä ja sitten PMI alhainen kahdella asiakkaalla. Ja voimavaroja olisi sitten kyky niellä ja syödä ja kykenee yskimään. Ja suunnitellut toiminnot, eli istuma-asento puoli tuntia ennen ja jälkeen ruokailun. Tuossa on tuo ruokaöljy sitten kanssa. Ja sitten syötetään rauhallisesti häiriöttömässä tilassa, tarjotaan monipuolista sileää sose-ruokaa ja nesteet sakeutettuna. Ja sitten näitä nielemisvaikeuksia
voi tota helpottaa, ne voi helpottaa sillä, että tarjotaan ensin kylmää ruokaa. Eli se ruokailu voi aloittaa kylmällä ruoalla. Sitten aliravitsemuksen riski kasvaa niillä ikäihmisillä, jotka ovat riippuvaisia toisten avusta päivittäin. Ja sitten on vielä tämmöinen RAP, liikkumista estävän välineen käyttäjä. Meillä se ilmeni yhdellä asiakkaalla näistä neljästä. Sitten voimavarana olisi, että kyky istua turvallisesti ja osallistua sosiaalisesti. Sitten suunnitellut toiminnot, niin ensinnäkin tämmöinen, että Oulun kaupungilla on oma luonnosohjeet potilaan itsemääräämisoikeutta rajoittavien toimenpiteiden käytölle. Ja suunnitellut toiminnot olisi sitten tässä, että avustetaan hyvään istuma-asentoon, ja tällä asiakkaalla on käytössä haaravyö, niin asiakas pystyy istumaan turvallisesti, eikä hänen tarvitse pelätä putoamista. Ja sitten vielä, että näiden asiakkaiden hoidossa on tärkeää ennaltaehkäistä riskitekijöiden ilmaantuminen ja turvata hyvää elämänlaatu elämän loppuvaiheessa. Sitten on vielä tässä lopuksi tämmöinen Oulun kaupungin tuosta yhdessä ikäihmisten asialla Oulun kaupungin ikääntymispoliittiset linjaukset, niin siitä on tämmöinen, että yhteisöllisyys on sitä, että toimitaan yhdessä ja yritetään rakentaa parempaa maailmaa. Ja suvaitsevaisuus on erilaisuuden hyväksymistä, toisen kuuntelemista. Niin nämä oli minusta ihan hyvät jutut, niin halusin lopettaa tämän tähän. Kiitos. Herättääkö tämä Eiran esitys kysymyksiä? Oho. Paula. Joo, kiitos Eira ensinnäkin tosi hienosta esityksestä. Musta oli aivan ihana nähdä, miten paljon raista löytyy elämän loppuvaiheen hoidon asiakkaan suunnittelutietoa, ja sä toit ne hienosti, että kaikilta eri osa-alueilta, niin siinä ihan aluksi sä mainitsit, että hoitotahto on tosi tärkeä, niin mulla jäi soimaan se koko esityksen ajaksi, ja sitten mä ajattelin, että mä kysyn lopussa siitä vielä, että miten sä ajattelit, kun sä otit sen heti siinä alussa, että me ollaan oltu sellaisessa eurooppalaisessa saattohoitohankkeessa THL:ssä mukana, ja siellä on tuotu koko ajan sitä enemmän ja enemmän, että hoitotahdolla voidaan vaikuttaa sen iäkkään loppuvaiheen hoitoon ympärivuorokautishoidossa juuri, että sen tärkeyttä ei voida liikaa, ei olla tähän mennessä puhuttu liikaa, ja kun säkin toit sen tässä aluksi, niin ajattelin kysyä, että voisitko sä sanoa, miksi sä nostit sen siihen alkuun? No, mä oon itse nyt käynyt tuota muistityöosaajakoulutustakin, ja koese sitten sieltä kautta on, niin kuin, se on noussut niin kuin tärkeäksi niin kuin sillä, jos ajatellaan. Ja onhan meillä sellaisia asiakkaita, joilla on muistisairaus, joilla on vielä niin kuin sitä omaa kognitiota sen verran jäljellä, että ne pystyisi niinku ajattelemaan sitä hoitotahtoa, että ne pystyisi niinku sitten, että se olisi niinku meilläkin tiedossa siellä työpaikalla sitten, että jos sattuu, että se ihminen on vaikka yksi sitten jossakin vaiheessa, niin me pystyttäisiin niinku ottaa huomioon se ihmisen hoitotahto. Ja voidaan me kaikki ajatella sillä
niin kuin mehän voidaan itse käydä se tekemään vaikka nyt sinne omaa kantaa. Kyllä, kiitos. Ja myös se, että niin kuin sun esityksessä tuli, että vielä jopa näillä, joilla CPS oli korkealla, niin oli esimerkiksi aktiivisuutta kuitenkin ja halua osallistua yhteisiin tilaisuuksiin, niin se varmaan liittyy tähän, mitä sanoit äsken ja toit esille kanssa ja koko esityksen. Kiitos vielä. Tulisiko kellekään muulle kommentoitavaa? Kiitos, Eira.